Moi! Seuraavaksi mä laulan Kenneth Karppisen laulun. Ja mä oon harvemmin kuullut tätä enää nykyään seurakunnissa. Mutta tää on kaunis laulu ja ennen kaikkea mä toivon, että tää saa rohkaista sua just tässä hetkessä. Joskus yksin täällä kuljen, joskus pelkään varjoja. Pääni painan, uskalla en kohdata sun katsetta. Taivas kuulee, taivas näkee, taivas tietää kyynelet. Taivas kuulee, taivas näkee, taivas tietää kyynelet. Peljätä saan tekojani, jotka johtaa ahdinkoon. Paljastuuko salaisuudet, joita miettinyt mä oon? Taivas kuulee, taivas näkee, taivas tietää kyynelet. Taivas kuulee, taivas näkee, taivas tietää kyynelet. Kirkkaus loistaa eessä ristiin, sinne matkaa tehnyt on. Kuormat kaikki hän poistaa, rauhan saa nyt rauhaton. Taivas kuulee, taivas näkee, taivas tietää kyynelet. Taivas kuulee, taivas näkee, taivas tietää kyynelet. Astuu luokseen, nostaa katseen, kohtaan taivaan kirkkauden. Syvä rauha vuotaa sieluun, näen rakkaan Jeesuksen. Taivas kuulee, taivas näkee, taivas tietää kyynelet. Taivas kuulee, taivas näkee, taivas tietää kyynelet. En pelkää, en epäile, sillä Isä kanssani käy. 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 Saakoon tää rohkaista sua tässä hetkessä? Meillä jokaisella ihmisellä on synkkiä laaksoja ja niitä huippuvuoria, niitä iloisia ajanjaksoja elämässä. Kaikilla meillä on niitä, mutta kaikissa niissä Jeesus haluaa olla sun ja mun mukana. Jos me annetaan Jeesukselle sijaa
ja heitetään hänelle vaikka niitä meidän huolia, kerrotaan niitä meidän huolia hänelle. Uskalletaan antaa hänelle sijaa, niin me saadaan nähdä, niin kuin tässä laulussa sanotaan, kuormat kaikki hän poistaa, rauhan saanut rauhaton. Meille kuuluu Jeesuksen rauha, jos me halutaan se ottaa vastaan. Se ei kysy tekoja, ei suorituksia. Jokainen meistä on yhtä arvokas, jokainen meistä riittää Jeesukselle. Ja ainoa mitä siihen tarvitaan on se, että suostutaanko me antaa Jeesukselle sijaa. Se on vapaa valinta. Mutta kuinka kevyt on kulkee, kun Jeesus elämän taakat kantaa. Ois siunattu. Kaikkea hyvää sulle.